Ei, tässä Sinisieppi. Mä aloin kuvaamaan nyt tämmöistä V-logi-videota aiheesta kanavointi, mitä mä oon nyt pohdiskellut ja mitä minulta on kysytty. Eli tässä nyt pääsiäisenä meillä oli se pääsiäisseremonia ja sen seremonian aiheena oli irtipäästäminen ja karman purku, ja meillä nousi siihen parannukseen tämmöinen eräs asia, joka on tässä nyt viimeisten vuosien aikana aikaisemminkin minulle noussut. Eli erilaiset kiroukset ja yksi vahvimpia kirouksia, mikä on omassa elämässä aiheuttanut kiusaa, on tämmöiset niin sanotut kirkon kiroukset, jotka liittyy noita vainoihin, kun aikanaan noitia on vainottu ja poltettu, teloitettu ja kidutettu kirkon toimesta menneinä aikoina, niin silloin on myöskin langetettu tämmöisiä erilaisia kirkon kirouksia, jotka vielä tänäkin päivänä monia ihmisiä vaivaa, joilla on tämmöisiä noita eläimiä, mutta vaikka ei olisikaan noita eläimiä ja et uskos edelliseen elämään, niin tämmöiset kirkon kiroukset voi vaikuttaa siellä sinun sukulinjassa. Yleensä tämmöiset näkijä ja parantajan taidot, niin ne periytyy siellä sukulinjassa, joten ne siellä voi olla sukulinjassa tämmöisiä kirouksia. Taikka sitten jossakin vieläkin syvempänä. Ja vaikka ei sielläkään olisi sukulinjassakaan, niin ne voi tulla tuosta kollektiivienergiasta. Ja tämmöisillä ihmisillä, jotka edelleenkin sokeasti uskoo näihin kirkon juttuihin, tuomitsemiseen, syntiin ja uskovat, että se ainut oikea tapa uskoa on se heidän tapansa, ja kaikki muut ovat sitten tuomittuna sinne helvettiin ja ikuiseen kadotukseen, niin he tietämättänsä monesti lähettävät sitten myöskin tämmöisiä hyvin negatiivisia energioita, ja nekin voivat toimia tämmöisten NS-kirkon kirousten, mutta varsinkin jos on tämmöisten isojen organisaatioiden, instituutioiden nimissä tehty ihan tämmöisiä virallisia kirouksia, niin ne on semmoisia vahvoja taikoja ja ne voi ilmetä semmoisina pelotteluina sitten henkisen työntekijän elämässä, että saattaa tulla semmoisia vaiheita, jolloin vaikka jossakin väsymyksen tilassa tai muussa tilassa, kun suojaus on heikko, niin pääsee jostakin kautta tulemaan läpi tämmöiset energiat. Ja siitä voi sitten äkillisesti joutua jonkinlaiseen semmoiseen pelkotilaan. Ja itselle on tullut vahvojakin tämmöisiä pelottavia näkyjä, muun muassa semmoinen Jeesus-hahmon näköinen ristillä. Ja eihän siinä mitään, itse pidän Jeesusta tämmöisen ylösnouseen mestarin asemassa ja henkisenä opettajana, parantajana, niin yhtenä suurimmista ja rakkaudellisimmista olennoista, mutta kun tällä näyllä ei ollut kyllä yhtään mitään tekemistä sen Jeesuksen kanssa, koska siihen liittyi semmoinen karmiva energia. Ja tämän takia ajattelinkin nyt puhua siitä, että miten sitten erottaa, että mitkä ovat hyviä energioita ja huonoja, taikka sitten tämmöisiä hyviä henkimaailman olentoja vai pahantahtoisia olentoja, niin itse ainakin tunnistan nämä olennot siitä energiasta, ei sen perusteella, että miltä ne näyttää, vaan sen perusteella, että minkälainen se on se energia näissä olennoissa. Ja myöskin sitten siitä, että jos sitä kysyy, lähtee testaamaan, että oletko sinä valosta tai näin poispäin, niin myöskin silloin saattaa hävitä se energia siitä.
Ja tästä lähtikin avautumaan sitten tosi paljon isompi teema kuin olin uskonutkaan tästä asiasta ja tästä seremoniasta, että olen törmännyt nyt, kun tässä on tämä suuri mullistava maailmanmuutos nytten käsillä, jonka käsitän niin kuin johdattavan meitä semmoisen ykseystietoisuuteen pois sieltä niin kuin erillisyydestä, niin nämä erillisyyttä vahvistavat teemat ja ristiriidat näyttää niin kuin kaikkialla maailmassa koko ajan niin kuin vahvistuvan, että valon määrä on niin kuin lisääntynyt elämässä, mutta myöskin tuo pimeys näyttää niin kuin saaneen semmoisia ennennäkemättömiä voimia, mitä en ole aikaisemmin niin kuin aistinut energiassa. Ja tämä on vaikuttanut niin, että jopa monet niin kuin valotyöläiset ja on sitten alkaneet niin kuin sotimaan keskenään ja haastamaan tämmöistä eripuraisuutta ja riitaa ja esittämään niin kuin omia sääntöjänsä, että miten pitäisi niin kuin tulkita asioita ja millä tavalla tätä työtä saa tehdä ja paljonko siitä saa ottaa maksua vai saako ollenkaan periä palkkiota henkisestä työstä, jotka kaikki liittyy mielestäni siihen vanhan ajan energiaan ja näihin semmoisiin uskomuksiin, mistä itse olen niin kuin purkanut itseni pois. Niin, tämmöisiä alkanut nousee ja minä alkoin sitten pohdiskelemaan ihan laajemmasti tätä asiaa, ja sitten vielä yksi niin kun, syvästi mieltäni järkyttävä asia vielä nousi tietoisuuteen, on tämä Doreen Virtue ja hänen kääntymisensä tähän kirkolliseen uskontoon. Ja minähän olen aikanaan perustanut tämän YouTube-kanavani vuosia sitten, ja silloin seurasin paljon Doreen Virtuen opetuksia, ja pidin häntä niin kuin suurena henkisenä opettajana, koska olen niin kuin erityisen paljon niin kuin hyötynyt juuri hänen kanavoimastaan informaatiosta ja niin kuin häneltä saanut hyvin totuudellisia viestejä myöskin hänen kanavoimiensa orakkelikorttien kautta. Ja Doreen Virtue oli tämmöisiä ensimmäisiä enkelinaisia, joihin tutustuin, että luin kyllä kaikki muutkin enkelikirjat ja katsoin Diana Cooperin ja myöskin sitten Lorna Byrnen kirjoja luin, mutta jotenkin koin tämän Doreen Virtue niin kuin itselle kaikkein läheisimmäksi johtuen siitä, että hän paljon niin kuin on kanavoinut tietoa näistä universaaleista laista, vetovoiman laista ja tämmöisistä asioista. Ja myöskin hänellä on psykologian koulutusta ihan niin kuin tohtoritasolle asti, että hänellä on myös ollut kattava tietämys ihmispsykologiasta ja hän on toiminut ihan niin kuin laillistettuna terapeuttina. Ja mielestäni silloin, kun hän on kanavoinut kirjojansa ja näitä orakkelikorttejansa, niin hän on ollut silloin niin kuin puhtaan kanavan tilassa. Eli mielestäni se informaatio, mikä on niin kuin hänen välityksellään välittynyt näihin kortteihin ja kirjoihin, niin se on edelleenkin niin kuin eksaktia tietoa. Ja minä pidän sitä eksaktina tietona ainoastaan siitä syystä, että mä oon itse näitä oppeja testannut omassa elämässä ja havainnut, että ne toimii. Eli mulla on henkilökohtaista kokemusta näistä asioista, mistä olen opettanut, että ne toimii, että muuten minä en puhuisi mitään sellaista. Ja muutenkin, mitä mä täällä kanavalla niin kuin opetan, niin se on kaikki minun henkilökohtaista kokemusta. Vaikka viittaankin eri niin kuin opettajiin, niin kaikki nämä opetukset, mitä minä seuraan, niin ne on semmosia, että mitä niin kuin itse olen testannut ja mistä itse olen saanut ihan konkreettista hyötyä, eli pidän sitä informaatiota edelleenkin niin kuin aitona ja puhtaana, ja hänen silloista yhteyttänsä luojalähteeseen niin
puhtana kanavointina. Mistä tullaankin sitten tähän kanavointiin teemaan, kun minulta usein kysytään sitä, että mikä se on se, että mitä sinä kun puhut kanavoinnista, että mitä sinä kanavoit, että mistä se informaatio tulee, niin itse käsitän niin, että se informaatio, mitä minä pystyn lukemaan, tulee sieltä meidän yhteisestä tietoisuuden kentästä. Eli minä viritun siihen yhteisen kollektiivisen tietoisuuden kenttään ja poimin siitä sen informaation. Ja sitä voi semmoiseksi jumalalliseksi kentäksi myöskin nimittää. Ja minulla on omanlaisen rituaalini, jolla varmistan sen, että kun alan kanavoimaan, että se tulee mahdollisimman puhtaasti se viesti, niin kuten tiedätte, jotka olette mun työskentelyä seurannut, että minä aina rukoilen, että pyydän saada olla korkeamman rakkauden valon kanavana ja pyydän suoraan että mä mainitsin siinä vielä Jumalan, eli itse pidän sitä energiaa ja sitä tietoisuuden kenttää Jumalana, joka myöskin toimii meidän ihmisten kautta sitten eri tavalla. Eli kanavointi tulee suoraan mulle sieltä lähteestä, ellen sitten erikseen mainitse, että nyt tähän tuli joku tämmöinen henkiolento tai enkeli ja hän haluaa kertoa näin. Silloin erikseen mainitsen, jos sieltä tulee joku tämmöinen entiteetti, joka haluaa ilmaista itseänsä. Mutta joo, mennään tähän järkyttävään asiaan, eli tähän Doreen Virtuen kirkolliseen kääntymiseen, minähän silloin, kun aloitin tämän YouTube-kanavan aikanansa, silloin aloin kuvaamaan näitä kuukausittaisia enkeliviestejä käyttämällä näitä Doreen Virtuen kortteja ja seurasin hänen enkeliviestejään, mutta pikkuhiljaa huomasin, että se alkoi hänellä menemään se kehitys enempi ja enempi sinne Jeesuksen suuntaan, mikä mulla ei enää sitten resonoinut itsellä, että siinä Jeesus-korttien kohdalla sitten lopetin hänen kanavansa seuraamisen, enkä ole sen koommin sitä seurannut, enkä kiinnittänyt siihen mitään huomiota. Mutta tuossa pääsiäisenä, kun tehti se kirkon seremonia, missä oli muitakin aiheita, mutta itsellä se kirkon kirouksen puhdistamisen teema, niin sen jälkeen pomppasi tuolla Facebookissa Doreen Virtuen video mulle esille. Ja aloin sitä lukemaan katsomaan, se oli tämmöinen video, V-logi, niin hän siinä sitten alkoi puhumaan, että kuinka hän ei enää käytä näitä enkelikortteja, kuinka niitä ei saisi käyttää eikä pitäisi, ja hän ei ole tiennyt, että enkeleiltä ei saa kysyä asioita ja että henkiolentoja pitäisi aina testata, että täällä Raamatussa lukee näin ja näin, ja hän alkoi sitten puhumaan suoraan Vanhasta testamentista näitä, mitä sillä sanotaan, ennustamisesta, ja sitten sanoi näin, että hän ei ole tiennyt, että näin ei saa tehdä. No jos tämä korttien tekijä itse sanoo, että ei saa käyttää näitä kortteja, että ne ei ole enkeliviestejä, että mitä sieltä tulee, niin minä olen sitä mieltä, että minä en pysty sitten enää sen jälkeen käyttämään, nyt kun mulle on tullut tämä informaatio tästä, niin minä otin kaikki nuo Doreen Virtuen kortit nytten pois, enkä tule enää niistä kanavoimaan, että käytän sitten muuta kortteja. Että minähän en henkilökohtaisesti usko näin niin kuin Doreen Virtue tai miten Raamatussa sanotaan pilkun tarkasti, vaan minulla on oma henkilökohtainen kokemus näistä enkeliolennoista. Ja perustan kokemukseni, että minähän en ole pyytänyt silloin, kun ensimmäiset enkelikokemukset tuli, niin minähän en ole pyytänyt mitään enkeliapua enkä enkelikokemuksia, vaan minä rukoilin silloin suoraan Jumalalta apua, kun olin huonossa tilanteessa. Mä rukoilin, esitin pyyntöni suoraan Jumalalle, josta tuloksena minulla elämään astui nämä enkelit.
Ja tässä kun sanon tämän, niin tunnen ihan valtavat energiat tässä kehossa. Eli enkeli tuli silloin elämään, kun minä pyysin suoraan Jumalalta apua. Ja Doreen Virtue puhuu itse asiassa ihan samasta asiasta tänä päivänä, että pitäisi ottaa suora yhteys siihen Jumalaan, Jumalaan ja näin poispäin. Mutta sitten hän menee nyt sitä Raamattua tulkitsemaan siellä Vanhan testamentin mukaan ja tuomitsemaan itseään ja muita sen perusteella, kun itse olen enemmänkin tähän Uuden testamentin ja Jeesuksen opetuksista kiinnostunut, että missä puhutaan näin, että älä tuomitse, jottei sinua tuomittaisi. Niin minun mielestä niin tämmöiset tuomitsemiset, niin silloin käytetään sitä samaa negatiivista energiaa, että mä vähän ihmettelen sitä, että Doreen Virtue sanoo siellä, että salaliittoteorioita ei saa jakaa internetissä, koska ne aiheuttaa ahdistusta, mutta samalla hän sitten pelottelee sillä raamatullansa ja kirkollansa ihmisiä. Että mä veikkaan, että tämmöiset raamatulla pelottelut ja uskonnoilla kontrolloinnit ja pelottelut muutenkin, niin ne on pelotellut ihmisiä paljon enemmän. Mitä salaliittoteoriat on ehtineet pelotella. Toki minä sain tästäkin nyt semmoisen muistutuksen, että ei pidä alkaa niiden negatiivisten energioiden kanssa leikkimään, eikä yhtään jakamaan, eikä vahvistamaan semmoista negatiivista, että se on niinku tuulimyllyjä vastaan taistelis. Ja mulla on tässä ollut muutama päivä nyt sitten semmoinen niinku ristiriita, että mitenkä mulla kannattaisi niinku tämä asia ilmaista täällä mun kanavalla, etten niinku turhaan ketään pelottelisi nyt millään asialla. Ja olen taas rukoillut suoraan niinku Jumalalta, että niinku näyttäisi mulle sen totuuden ja että miten minä saisin niinku mahdollisimman puhtaasti sen oman totuuteni niinku jaettua muille ilman mitään tuomitsemista tai semmoista pelottelua, ettei kukaan nyt sitten säikähä. Niin minä kävin tuossa äsken kävelyllä ja niinku kävelyllä alkoi sitten tulemaan semmoista informaatiota, että miten se enkeli homma oikein niinku toimii, kun kysyin juurikin tähän asiaan ohjausta. Ja kun itse olen tämmöisen ykseystietoisuuden kannattaja, että uskon, että tietyllä tavalla kaikki ollaan yhtä, vaikka siinä yhdessä suuressa tietoisuudessa ilmeneekin elämää monessa eri muodossa ja erilaisia olentoja, entiteettejä, niin minulle sitten tuli niinku tämmöinen informaatio siitä, että tavallaan ne enkeliolennot silloin, kun ne on siellä omassa enkelimaailmassansa, siellä, niin se on semmoinen puhtaan rakkauden maailma, missä ei ole minkäännäköistä eroa, siellä ei ole niinku semmoista hyvää ja pahaa, että se on semmoinen niinku rakkaudellinen taso ja rakkaudellinen maailma, missä nämä enkelit niinku asustavat. Ja he pystyy katsoa niinku tätä maailmaa niinku semmoisin rakkaudellisin silmin. Ja se on tavallaan niinku semmoinen rakkauden ulottuvuus, missä nämä enkeliolennot puhtaimmillaan asustavat. Mutta sitten kun heihin lähtee ottaa yhteyttä tai niinku vahvistaa sitä enkelienergiaa tai niinku lähtee kanavoimaan enkeleitä, se yhteyden puhtaus riippuu siitä aika pitkälti, että mikä se on se värähtelytaajuus, että pitää tavallaan nostaa sitä omaa värähtelytaajuuttansa ja sitten se enkelin täytyy tulla niin kuin laskeutua tavallaan sieltä omalta tasoltansa alaspäin. Ja tätä samaa asiaa ollaan käyty tässä Minna Hanhelan kanssa siellä meidän enkelten ohjauksessa
pajassa muistui mieleen, niin mulle tuli tämä ihan sama informaatio. Ja tavallaan kyllä se enkeli voi laskeutua vaikka kuinka matalille tasoille, mutta se olento alkaa sitten niinku transformoitumaan vähän niinku tämmöiseksi erityyppiseksi olennoksi, että se voi, jos se tarpeeksi matalalle laskeutuu se olento, niin se muuttuu ihan semmoiseksi niinku demonisen näköiseksi. Eli se transformoituu, että kaikki on peräisin, kaikki olennot, oli ne sitten siellä ylisen maailmoissa tai alisen maailmoissa, niin kaikki on peräisin siitä samasta luojalähteestä, mutta se riippuu siitä, että mihin tasolle ne laskeutuu, että minkä näköisenä ne sitten ilmentyy ja minkälainen se on se viesti, että onko se viesti niin kuin positiivinen vai negatiivinen. Niin tämmöinen mulle niin kuin tuli, että niin kuin kaikki luodut on niin kuin sieltä samasta lähteestä peräisin, mutta että niin kuin on erilaisia olemisen tasoja. Tämmöiset maailmathan on niin kuin helppo selittää niin kuin vanhan ajan samanismin kautta. Ja koska mulla on tietämystä ja jonkin verran niin kuin jo tätä niin kuin harrastuneisuutta ja kokemusta niin kuin samanismin parista, ja olen saanut erittäin osaavien opettajien opastuksella opiskella niin kuin tämmöistä samanistista lähestymistapaa asioihin, niin mulla on helppo käsittää nämä eri värähtelytaajuudet ja olemisen tasot sen perusteella, että mikä se on se samanistinen vanha käsitys näistä eri tasoista ja maailmoista, että ne on esimerkiksi niin pohjoissaamelaisessa rummussa kuvattu nämä olemisen tasot niin, että siellä näkyy se ylisen maailma ja sitten tämä maailma, missä ollaan, ja alisen maailma. Ja samaan ihan hakee tietoa molemmista näistä maailmoista, että se on se alisen, itsellekin on tuttu, että sieltä on tehty matkoja, sinnekin parannusmatkoja, ja niin kuin itse en näe semmoista erottelua tee sitten näiden välillä, että minua on ihan turha niin tuota tulla uskovasten sieltä pelottelemaan jollakin kadotuksen ja helvetin kuvilla, koska olen käynyt jo näissä maailmoissa. Mutta tiedän kyllä, että kellä ei ole kokemusta tämmöisistä samanistisista työskentelyistä, niin jos sieltä tulee joku kirouksen tai tämmöisen pahan entiteetin energia läpi jostakin suunnasta, että joutuu tämmöisen hyökkäyksen kohteeksi, niin ne voi tuntua tosi ikäviltä ja tosi pelottavilta. Ja siinä voi tulla hätää, jos ei ole oikeanlaista tietämystä ja semmoinen niin kuin syntisyyden pelko, mikä onkin näiden kirkonkirousten tarkoituksena, niin voi tulla läpi. Ja siinä voi sitten alkaa niin kuin tämmöisiä hätääntyneitä ratkaisuja tekemään, että en tiedä, että kummallista, että Doreen Virtue kuitenkin niin paljon tässä alalla työskennellyt, että hänellä ei ole tietämystä siitä ollut kertomuksensa mukaisesti, jos tämä nyt ollenkaan on edes totta, mitä hän puhuu, että alkoi miettityttään, että onkohan hän niin kuin jonkun tämmöisen isomman organisaation kätyrinä tässä tällä hetkellä, koska kuitenkin hän on rikastunut näillä korteilla, opetuksilla ja koulutuksilla, ja niitä edelleenkin myydään eri puolilla nettikaupoissa ja näin, että mihin ne rojaltit sitten, että kirkon kassaan, kun ne menee nyt sitten ne miljoonat niistä myydyistä tuotteista. Että jos hän olisi oikeasti sitä mieltä, mitä hän paasaa, niin miksi ei sitten niin kuin oltaisi otettu pois markkinoilta kokonaan näitä. Että uskontojaan on käytetty ammoisista ajoista asti ihmisten kontrollointiin. Tällä tavalla saadaan ihmisiltä se oma voima pois, kun kerrotaan, että ei teillä edes ole mitään voimia. Ja jos te käytätte niitä omia voimia, niin silloin te joudutte helvettiin. Ja tämähän on ollut tämmöisten noita vainojen syynä ylipäätänsäkin, koska näitä on pelätty, näitä noitia ja heidän voimiansa, että
sen takia niitä on, ja tämä on valtaa pitävien asemia hienosti tukenut sitten se, että saadaan pelolla ihmiset niin kuin ruotuun ja kontrollin alle, että joku tietty taho voi määrätä, että mitenkä sulla tulee ajatella ja uskoa ja mitä sinä saat tehdä ja ei. Ja myöskin tämmöiset kauheat köyhyyslupaukset ja tämmöiset, niin nekinhän tukevat sitä samaa agendaa, että kun pidetään ihmiset köyhinä, voimattomina, niin silloin on hyvä. Nyt kun tässä on tämä rehellisyyden ja vapautumisen aika meillä käsillä, niin ajattelin, että olen nyt rohkea ja julkaisen tämän videon, missä minä sanon näitä ajatuksia, mitä mulla niin kuin nyt tässä nousee ja herää. Ja mitä tulee Doreen Virtuehun, niin enää en käytä niin kuin hänen kortteja. Itse olen sen päättänyt, että ne enkelitulkinnat, mitä tähän mennessä on tilattu, niin minä tulen toimittamaan ne, katson eri kortteista, mulla löytyy muitakin kortteja, ei hätää. Ja myöskään en tule tästä lähtien näitä enkeliviestivideoita kuvaamaan, että mulla on jo muutenkin tullut ohjaus, että haluaisin tehdä mieluummin kuukausittaisen tarot-katsauksen, että silloin minä pystyn itse kattoon, että minulla ei tarvitse rajoittaa mihinkään lokero, että nyt enkelienergioilla pelataan tässä, vaan minä pystyn katsoon laajemmasti ja käyttää mitä kortteja haluan. Ja kenelläkään ei tarvitse semmoista sanoa, että Sini on sanonut, että enkeli on sanonut, että minä en ole tällä tavalla sanonut, että jos jotakin tietoa tulee sitten, mikä ei pidä paikkansa esimerkiksi sun elämässä, niin sinä voit sanoa, että Sini on sanonut, että minä otan siitä vastuun, että ei tarvitse mitään enkeleitä syyttää siitä, koska monia saattaa, mä tämmöisten väärinkäsitysten ja uskonnollisten käsitysten takia en halua enää tehdä näitä enkelitulkintoja, koska ihmiset käsittävät sen sitten niin, että se on nyt enkelten suorakanavointia kaikki, mitä minä sanon. Kun kysymys ei ole näin, että mitä minä olen enkelten kanssa ollut tekemisissä, niin nämä enkeliolennot on tarjonnut apuansa ja lähettänyt viestejä ja näkynyt minulle ihan niin kuin hahmoina, mutta nämä viestit, yleensä nämä enkeliolennot ei sano mitään, vaan he lähettää sen informaation jollakin muulla konstilla, esimerkiksi musiikin tai energian muodossa, tai sitten korttien muodossa, enkeliviestien muodossa tai enkelinumeroiden muodossa, että tällä lailla se tulee se, ja sen takia olen kuvannut enkeliviestivideoita, että olen käyttänyt enkelikortteja ja pitänyt etsiä enkelitulkitsijana, ja myöskin enkeli ihmisenä, koska minulle enkeli kertoo Jumalan sanan saattajasta, joten kaikki, jotka sitä niin kuin hengen sanomaa saattaa, niin on eräänlaisia tämmöisiä lähettejä, niin kuin enkelitkin. Ja minä olen aina pyytänyt enkelit siihen mukaan, kun olen tehnyt näitä tulkintoja, mutta joka ikinen sana, mitä olen sanonut, niin se ei ole mitään enkelien suorakanavointia, ainoastaan silloin, jos olen maininnut, että nyt tähän tulee tämmöinen ja tämmöinen enkeli, ja siltä tai häneltä tulee semmoinen ja semmoinen viesti, että silloin se on. Että tulee mahdollisesti enkelienergioita kanavoimaan ja enkeleitä kanavoimaan silloin suorakanavointina ja silloin sanon myös, niin saatan spontaanisti näin toimia, mutta en koe enää nyt, kun ollaan tähän yksilön aikaan siirtymässä, niin omaksi päätoimiseksi missioksi enää minkään entiteettien viestejen kanavoimisen, eli en tule kanavoimaan edesmenneiden viestejä, enkä enkeliviestejä, enkä mitään muitakaan entiteettien viestejä muuta kuin jos jostakin syystä nämä spontaanisti haluavat ilmaista itseään nämä olennot, mutta niin kuin ei multa ei kannata semmoisia
spesifisiä tulkintoja pyytää. Ja tämä on itse asiassa ollut asiakkaidenkin toive, että pienituloisetkin on halunneet tilata noita tarot-tulkintoja, ja minulla on ollut se kolmen kortin enkelitulkinta edullisempaan hintaan, ja lähinnä se edullisempi hinta on ollut sen takia, miksi ihmiset on niitä tilannut, että, että mieluummin olisivat halunneet, että katsottaisiin laajemmin tarottikorteista, kuin että olisi rajoitettu siihen kolmeen enkelikorttiin se viesti. Niin tämä on asiakkaillekin parempi ratkaisu, että tästä lähtien teen siihen samaan hintaan sen 15 minuutin tarot-tulkinnan valitsemaasi aiheeseen. Eli muutan hinnastoani sillä tavalla, että siellä on se enkelitulkinta lähtee pois ja siihen samaan hintaan saat 15 minuutin tarot-tulkinnan. Ja tosiaan mainitsinko sen, että Doreen Virtue ei ollut sitä tiennyt, että näitä olentoja testataan, mutta minähän tosiaan olen sen niin kuin tiennyt jo. Ja en usko, että on niin kuin sellaiset matalaenergiat päässeet läpi näiden korttien kautta nyt näissä tulkinnoissa, mitä on ehtinyt tehdä, mutta se on sitten, ja en tuomitse ketään, joka edelleen Doreen Virtuen kortteja käyttää, että siinä kuulostelee sitä omaa sydäntä, että tuntuuko sinusta hyvältä käyttää niitä kortteja. Että jos susta tuntuu hyvältä käyttää niitä kortteja, ja sinä saat hyvin energioihin yhteyden, niin aivan hyvällä puhtalla omalla tunnolla voit jatkaa niiden korttien käyttöä, mutta minä itse en haluan niitä jatkaa, koska en halua niin kuin, että mun silmissä siinä on se puhtaus on mennyt niistä korteista, ja muutenkin tuntuu, että ne on, voi olla aikansa eläneitä, että olen muutenkin miettinyt, että pitäisi jotakin uutta, että ne on ne samat viestit katsottu jo niin moneen kertaan, että jotakin uutta energiaa saada tähän, että enempi ehkä tehdä ihan niin suorakanavoituja tulkintoja ja tämmöistä näin, että tällä tavalla tätä hommaa kehitetään koko ajan ja eteenpäin mennään. Ja tämmöisiä aatoksia mulla tänä päivänä. Kiitos sulle ihana katsoja, kun jaksoit tämän tulkinnan katsoa. Mä toivotan sinulle siellä kaikkea hyvää, ja toivon, että sinäkin uskallat siihen omaan sisäiseen valoosi luottaa ja johdatuksen, että ei tarvitse tulla alttiiksi tuommoisista mistään ulkopuolisista voimista. Hei hei!